jännä juttu tämä taivallinen. Kun maassa lunta on ja paukkuu pakkanen, on ilmasto taas lämmennyt niin paljon kai. Semmonen nämä ihme tapahtuman sai. Mut viitsisittekö te ylös vilkaista, kun lentokoneet viivaa piirtävät? On taivas enää muisto säistä kirkkaista, kun syyn he niistä salaa meille siirtävät. Siellä taivaalla taas jotain tapahtuu, sitä katsellessa sydän aivan pakahtuu. Sen kaiken tekevät he eessä silmien, me luulemme ne tarinoiksi filmien. He meille valehtelevat ja nauravat, tuo muka ihmiskunnan suuret auttajat. Kun lunta erikoista tulee taivalta, me emme huomaa totuutta näin alhaalta. Eikö kukaan valheen taakse osaa katsoa? Eikö kukaan huomaa huijausta? Näin rikkaat rahaa itsellensä tahkoa ja vaatii muilta omaisuuden uhrausta. Kemikaalin vana kaiken todistaa, että ihan kaikkee kannata ei uskoa. Kun polaarinen pyörekarttaa somistaa, on ohjaimissa monta harpin uhkoa. Jos pankkikortti olevinaan saastuttaa niin paljon, että muihin toimiin pakottaa, sen avulla vain käteisraha poistetaan ja digivaluutalla meitä ohjaillaan. Ettei kukaan tätä oivalla, kun meitä kusetetaan kovin voimalla. Kun ihmiskunnan omaisuus pois otetaan ja meidät pakotetaan tuohon hokemaan. Kun kaikki tämä pelotellen puhutaan ja nuorisoa huijauksella ohjataan, näin saadaan kaikki kansakunnat uskomaan ja totuus piilotetaan sekä vannotaan. Kemikaali vana kaiken todistaa, että ihan kaikkee kannata ei uskoa. Kun polarinen pyörrekarttaa somistaa, on ohjaimissa monta harpin uhkoa. Jos pankkikortti olevinaan saastuttaa niin paljon, että muihin toimiin pakottaa, sen avulla vain käteisraha poistetaan ja digivaluutalla meitä ohjaillaan. Kaiken todistaa, että ihan kaikkee kannata ei uskoa. Kun polarinen pyörrekarttaa somistaa, on ohjaimissa monta harpin uhkoa. Jos pankkikortti olevinaan saastuttaa niin paljon, että muihin toimiin pakottaa, sen avulla vain käteisraha poistetaan ja digivaluutalla meitä ohjaillaan. Kemikaalin vana kaiken todistaa, että ihan kaikkee kannata ei uskoa. Kun polarinen pyörrekarttaa somistaa, on ohjaimissa monta harpin uhkoa. Jos pankkikortti olevinaan saastuttaa niin paljon, että muihin toimiin pakottaa, sen avulla vain käteisraha poistetaan
ja digivaluutalla meitä ohjaillaan.